Eli täällä Amuis on haastattelussa näyttelijä Samuli Vauramo uuden elokuvan kuvauspaikalla. Ja kertoisitko hieman, millainen roolisi tässä East of Swedenissä on? Jere on itse asiassa paluumuuttaja. Hän on asunut pitkään ulkomailla ja ollut vähän, sanotaanko jos ei nyt palkkasotilaana, niin hyvin sen kaltaisissa hommissa aika pitkään. Ja on palannut Suomeen, kun on kuullut, että hänen poikansa on jäänyt heitteille, mutta sitten tämä yhteiskuntaan takaisin sopeutuminen ei ole sujunut ehkä ihan parhaalla mahdollisella tavalla. Okei, no miten on kuvaukset sujunut tänään ja ylipäätään? Tänään on kuulemma viimeinen kuvauspäivä. Tänään on viimeinen päivä, joo. Nyt on semmoinen väsynyt, mutta onnellinen vahvasti niillä sanoilla mennään. Kuvaukset on sujunut tosi hyvin. Tämä projekti yllätti fyysisyydellään. Koska käsikirjoituksesta luettuna, niin tämä on vahvasti psykologinen jännitysdraama. Kun toisena päivänä löysin itseni auton ratista tekemässä tappelukohtausta autossa, joka liikkuu, jota itse ajan samanaikaisesti, niin hyvin pian tuli selväksi, että tämä on psykologinen toimintajännitysdraama. Ja se tavallaan noiden stunttien tekeminen pakkasessa, yökuvauksissa, viimassa. Se on tuonut ihan oman tasonsa tähän tarinaan. Se on ollut rankkaa, mutta se on myös ollut todella koulutuksellista sekä tähän juttuun, mutta myös tulevaa varten. Selvisitkö naarmuitta? No en ihan. kyllä tässä on kaiken näköistä klommoa ja kolhu tullut. Siitä tuli itse asiassa, huomasin, että se oli semmoinen asia, toi palautuminen, just varsinkin noi yökuvaukset, unirytmi muutenkin sekaisin ja sitten jatkuvasti tehdään tosi fyysistä, raskaita, pitkiä tämmöisiä kamera-ajoja, joissa tehdään jotain todella toiminnallista ja sekin, että esimerkiksi se tappelukohtaus siellä autossa, niin se on vain yksi osa sitä kohtausta, keskellä kohtausta. Sen jälkeen, ennen sitä on jo tapahtunut vaikka mitä sen kohtauksen sisällä, ja sen jälkeen se kohtaus jatkuu auton ulkopuolella. Että tavallaan, kun käsikirjoitusta luki, niin tuli välillä semmoinen, että näin pieniä tämmöisiä fragmentteja, mutta johtuu juuri siitä, että fragmenttien niin mahtavasta yhteensopivuudesta, niin me ollaan voitu sitten kuvauksissa tehdä pidempiä jaksoja, tavallaan hyppiä kohtauksesta toiseen, koska toiminta jatkuu. Se fyysisyys on ollut se, niin kuin se, että kestääkö kroppa, sen kanssa on ollut välillä vähän niin jännityksessä. Kuvaan samaan aikaan siis tuntematonta sotilasta ja paljon helpompi juttu se on mulle ollut kuin tämä. Joo, no millaista sitten on ollut ohjaaja Simo Hallisen kanssa tehdä töitä? Meillä on ollut todella hyvä kommunikaatio liittyen just roolihenkilöön ja hänen toimintaansa tarinan maailmassa. Simo on uskomattoman hyvä, ja Simo on ensinnäkin todella tarkka, siis ihan uskomattoman tarkka, että se tietää, hän sanoo itse, että hän ei ole mikään versioiden metsästäjä, eli hän tietää aika paljon, minkälaista hän haluaa. Sitten jos on joltain näyttelijältä tullut jokin huomio tai mielipide, joka on tukenut tarinaa ja vienyt sitä henkilöhahmoa eteenpäin tai tilannetta eteenpäin uudella tavalla, niin hän on ollut hyvin avoin siihen. Se, että me saatiin kehitellä 11 kuukautta käsikirjoitusta sen jälkeen, kun se oli ikään kuin jo valmis, niin se on hyvin ainutlaatuinen tilanne ja hän oli todella avoin ottamaan vastaan palautetta liittyen just vaikka mun roolihenkilön Jeren taustatarinassa ja hänen tietotaidossaan on asioita, joista mä tiedän kenties enemmän kuin Simo, ja mä pystyin kertomaan, että no hei, tässä on tämmöinen vaikka tappelukohtaus, mä oon harrastanut pitkään taistelulla ja sen voisi tehdä näin, tai mitä jos se menisikin tällä tavalla, ja hän oli hyvin, hyvin avoin semmoiselle palautteelle. Ja ne, mitkä toimi, tuki tarinaa, ne päätyy sitten tarinaan, ja ne, jotka ei, niin sitten Simo osasi kertoa syyn sille, miksi näin ei nyt tehnyt. Joo, no mennään sitten myös muihin aiheisiin. Sä oot näytellyt paljon myös kansainvälisissä produktioissa, niin miten sä vertaisit ison maailman menoa suomalaiseen? No se mikä niinku ehkä tärkein huomio, kaksi tosi isoa huomioa, mitkä on tullut siitä, että kun on tehnyt tämmöistä isompaa
niin sanottua maailmanluokaprojektia vaikka, niin siinä hetkessä, kun sanotaan action tai olkaa hyvä, niin kuin Suomessa sanotaan, kun kohtauksen näytteleminen alkaa, niin se on ihan sama. Oli se minkälainen, mitä tahansa on sulla takana green screenia tai oot sä niin soutuveneessä Suomessa tai et mikä tahansa, se hetki ei muutu miksikään, oli se sirkus siinä kameran takana, mitä sitten se on. Ja useimmiten maailmalla se sirkus on isompi, se sirkus on hitaampi. Ja se toinen tärkeä huomio, minkä mä oon tajunnut, on se, että suomalaisten kuvausryhmien ammattitaito on ihan uskomattoman korkea. Se vauhti, millä he pystyy tekemään sitä, mitä meillä saadaan aikaiseksi. Esimerkiksi se, että ei tuolla kansainvälisissä festivaaleilla, ei siellä uskota, että meidän budjetit on sitä, mitä ne on. Että pystytään semmoisilla rahamäärillä saamaan aikaan sitä, mitä täällä esimerkiksi tulee. Ja nyt on hyvänä esimerkkinä, että sä suosittelet ihmiset käy katsomassa Oscarin voittaneen Moonlightin, koska sen budjetti oli 1,5 miljoonaa dollaria. Se on about semmoisen Suomi-leffan budjetti. Ja siinäkin näkyy se, että se vahva tarina on se, mikä sitä hommaa kantaa. Sen ei tarvii olla kallista. Joo, no sit sä oot näytellyt muun muassa George Clooneyin kanssa, niin joo. Millaista on ollut tavata tällaisia Hollywood-tähtiä? Onko se ollut starstruck? No, mä en tiedä, ehkä musta puuttuu joku osa, mutta mulle ei tuu semmoista niinku... Mä en ole vielä kohdannut semmoista ihmistä, joka sais mut jotenkin niinku just tohon starstruck. Ei oikein suomennosta sille. Niin, mä en tiedä mikä se on, joku niinku tähtihämmennys. Mutta joka tapauksessa, niin siinä on aina se riski, että mitä jos ne onkin hyvin toisenlaisia kuin minkä kuvan antavat itsestään. Clooneyn tapauksessa näin ei ollut, vaan se kuva, minkä hänen esimerkiksi haastatteluista saa, niin on hyvin pitkälti se, joka hän on sitten omana itsenään, mikä on aika makeeta. Mm-hmm. Sitten on semmoiseen niin kuin välillä näkee, jos on ollut jotain pidemmän uran tehneitä ihmisiä, niin siellä on saattanut tulla semmoista tiettyä irtaantumista todellisuudesta tai että on totuttu tiettyihin toimintatapoihin ja sanotaanko, että täällä Suomessa niin semmoista niin kuin starailua, eikä Ruotsissakaan, niin ei sitä kyllä niin hirveästi näy. Mm. Joo, no sä pitelet, ootko sä vielä Los Angelesissa kirjoilla? Siis Suomessa mä kirjoilla, mutta mä matkustan jatkuvasti. Joo, no piti kysyä, että miten sä päädyit suomalaiseen elokuvaan? No siis nyt mä oon tehnyt vuoden sisään 3. Mm. Että mulle se, sitä mä oon toistellut aika paljonkin hyvin pitkään, että sillä missä jokin juttu tehdään ei ole väliä, vaan mitä tarinaa ollaan kertomassa ja ketkä sitä kertoo, se on se tärkein. On se sitten Aavasaksassa, Ylitorniossa, missä me kuvattiin, tai sitten Chiilessä tai Liettuossa tai Italiassa. Ei se niin kuin, se tarina on tärkeä. Joo, no sitten viimeinen kysymys. Onko sulla joku näyttelemiseen liittyvä suurempi haave tai joku, jonka sä haluaisit vielä toteuttaa? Mä näen, että ne on vähän semmoisia sudenkuoppia. Mä oon huomannut, että mulle on enemmän hyödyksi se, että keskittyy aina siihen, mikä juttu on edessä. Että semmoinen liiallinen pilvilmojen rakenteleminen, niin se, tää ala on niin ailahtelevaista, sä et hyvinkään usein tiedä, mitä sä seuraavaksi tulet tekemään, niin parempi keskittyä siihen juttuun täysin, mikä on edessä. Yksi tuottaja sanoi silloin, kun mä tein ekaa leffaa, niin Tyttö sanoi tähtiä 2005 sanoi, että niin, riskihän on se, että moni ei tajua, että jotkut ihmiset tekee samalla kertaa 2 elokuvaa, ensimmäistä ja viimeistä. Että tavallaan keskittyy sitten siihen, mitä on tekemässä. Joo, kiitos oikein paljon haastattelusta.